terve. Oi vittu, ei vittu. Ai vittu. Ai vittu. Oi vittu, ei vittu. Tää on kyllä vittu huonoa, saatana. Oi vittu. Ei kyllä ole saatanan hyvää. Vittu mitä paskaa. Oi saatana. Saatana. Onko suuri keihäri vai pieni keihäri vai vittu vi. So dark. Eli alaspäin sormia. Ei ehdottomasti kannata ostaa. Tää sormi näyttää kun alaspäin. Ei kannata ehdottomasti vittu ostaa. Vitun huonoin. Tuossa on vieläkin toi, kun Mussuka teille heitti lumipalloa tuohon ikkunaan. Tiesin vaan siitä, että kun kuulin puhetta ja kuulin kyllä pamausta, mutta en mennyt heti kattoo. Mutta taas nämä mussukat. Nyt mussukat teille pieni vinkki. Odottakaa niin kauan, että teillä karva alkaa kasvamaan ja kive laskeutuu. Ja vetäkää vähemmän sitä energiajuomaa. Ettei tuu sitä saatana pärinä, että on iso poika. Ja mä en uskalla heittää vittu. Tulee sellainen pieni sivumaku. Ei oo. Lefväkierstukin on näköjään päässyt tohon kuvaan. Saatana. Tässä muuten tuli yksi muistokin mieleen tästä avaajasta. Vittu viinipullo avaajasta. Mä ostin tää hillo, kun mä ostin ton eka viinipullo, niin kun mä sitä avasin, niin kesti ainakin puoli tuntia, että mä vittu sai se auki. Sen jälkeen mä en oo ostanut sellaisia. Saatana kun vituttaa, niin saatana. Mä tuun kohta takas. Kauniin väristä. Ei oo. Juu. Terve. Ensi viikollakin työkutsuu. Lupataan kuvata suoraan lähetystä työpaikaltaan, kun teen aitoa työtä, ettei kukaan pysty sanomaan, että on niin kuin aina sitä sanotaan, että on vaan sitä. Nyt ei voi enää vittu sanoa. Juu, terve. Mussukahan aina puhuu näistä kyrvistä. Nyt tehdään tällainen pieni analyysi. Pippeli on pieni, kikkeli on pieni, muna on iso ja kyrpä on iso. Ja sitä kyrpää ei tietenkään ole näillä pikkujonneilla.